olemme saapuneet lukkuun 7, föörikuja 2. Me partiolaiset vietetään joulua tällä hetkellä vähän tällä etäpartion merkeissä valitettavasta tilanteesta johtuen, mutta Lucia juhlaan tulee Rauhan tuli meidän tuomana tänne Ahlaisiin. Rauhan tule voi itselleen saada Lucia juhlan jälkeen Ahlaisten torilta Lyhdyssä palaa Rauhan tulen kynttilä, josta voi itselleen hakea Rauhan tulen, jos haluaa oman kotiin. Ja sen jälkeen, sen päivän jälkeen se löytyy tuosta Ahlaisten tieltä Jousteen pihan portin pielestä Lyhdystä sekä portaiden vierestä Lyhdystä. Lisäksi partiolaiset tietenkin perinteisesti sytyttää Ahlaisten sankarihaudoille jouluaattona sankarihaudojen kynttilät. Haluan kaikille toivottaa Ahlaisten ankkureiden partiolippukuntamme puolesta hyvää joulun aikaa ja vietetään kaikista turvallisesti kuitenkin toinen toistamme tukien. Mäkin on partiossa. Kuusen pienet kynttiläiset valaa.